Hei, nimeni on Ari-Sakari Silander ja tänään jatkamme pitkästä aikaa meidän valonkielen meditaatiosarjaa. Tällä kertaa vuorossa on L-kirjain. Eli tervetuloa mukaan meditoimaan. Kuten aina, aloitetaan meditaatio siitä, että katsotaan onko täällä uhkia ja jos ei ole uhkia, niin sitten mielemme voi rauhoittua ja sen jälkeen me voidaan purkaa päivän tunteet. Ja sitten kun tunteetkin on poissa, niin sitten voidaan rauhoittua ja meditoida ilman mitään paineita. Niin katsotaan ensin silmillä, näköaistilla, onko täällä uhkia. Ja jos ei ole uhkia ja ovikin on lukittu, niin sitten voidaan sulkea silmät. Sitten voidaan kuunnella ympäristöä ja yritetään löytää uhkia kuulonaistin avulla. Ja jos ei löyty uhkavia ääniä, niin voidaan sitten etsiä uhkavia hajuja hajuaistin avulla. Ja jos uhkavia hajujakin ei löyty, niin sitten maistellaan, onko täällä uhkavia makuja. Ja myöskin uhkavia aistimuksia. Sitten pureta päivän tunteet ulos. Hengitetään syvään ja kaikki päivän murheet ulos. Viimeinen kerta. Ihan kaikki ulos. Nyt kun tiedämme, että ollaan turvassa ja ei ole mitään pakottavia tunteitakaan enää, niin voidaan meditoida rauhassa. Pyydetään sielumme tulla auttamaan meitä ja henkemme. Ja pyydetään sydän, että se yhdistyy meihin niin, että me päästetään takaisin sydäntietoisuuteen. Aistitaan rakkautta sydämeltä, lähetetään sielulle rakkautta ja itsellemme rakkautta ja äitimaalle rakkautta ja Jumalalle rakkautta, niin että olemme rakkauden sisällä. Ja sitten pyydetään sydän, että se käynnistä L-kirjain sen sisällä. Tunnetaan, miten L-kirjain syttyy palaamaan sydämemme sisällä. Ja sen tuli leviää kaikkialle meidän kehoon. Sitten otetaan vastaan tuntemukset L-kirjaimesta.
kun kokemukset on saatu, niin palataan tänne ja lopetetaan meditaatio. Okei. Mä sain 4-5 erilaisia kokemuksia tästä L-kirjaimesta. Ja ensimmäinen kokemus oli tuli sana lepo ja loma. Eli L:n kirjaimen kanssa voi tavallaan tasapainottaa kaikki energiat keskenään ylhäällä ja alhaalla, oikealla ja vasemmalla, eteen ja taakse, sisäinen ja ulkoinen. Voidaan kaikki tasapainottaa keskenään. Ja sitten kun ne on tasapainossa, niin sitten ollaan sellaisessa lepotilassa, lomantilassa. Ja sitten sen L:n avulla voidaan myöskin mennä asioiden sisäpuolelle ja olla siellä sielun silmällä. Eli olla-sanassa on 2 L. Ja jotenkin voidaan oleskella siinä uusissa ulottuvuuksissa, jonka L:n avulla olemme avanneet. Tavallaan kurkattaa sinne sisään. Ja seuraava kokemus oli, jotenkin tuli sana lauhea, eli tuli semmoinen, että näin visio merestä ja ilmasta ja semmoista sumusta, ja voidaan niin kuin olla siinä rajapinnassa meren ja ilman välissä, missä tavallaan ajatukset ja tunteet yhdistyvät toiseen. Jotenkin tuli se lauhea sana siinä, että kun sitten ollaan siinä rajapinnassa L:n avulla, niin voidaan tasapainota tunteet ja mieli keskenään. Ja sitten se viimeinen kokemus oli tällainen ankuri. Eli tuntuu, että se L muuttui semmoiseksi nuoliksi ja sitten se avasi lukot ja sitten pääsin paremman yhteyden äitimaan. Niin se on sellainen niin toiminut niin kuin lukkojen avajana ja sitten myöskin ankurina, että se avasi se käyttävä sinne äitimaahan. Eli pääsin sisälle taas. Kiitoksia, kun olette katsonut tätä videoa ja toivottavasti tämä meditaatio on antanut teille jotain. Ja jos teillä on omia kokemuksia L-kirjaimesta, niin olkaa hyvä ja jakatkaa ne kanssani kommenteissa ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!